Defender 2, tikoita kun kakkonen tästä se lähtee. Hieno fiilis käynnistää pikkusen harvinaisempia NES-pelejä ihan aitona kasettina. Tää löytyy Disney Afternoon Collectionista PS4 Xboxille, mutta en ole kyllä pelannut rehellisesti sitä versiota juuri yhtään, koska en ole koskaan pelannut alkuperäistä, niin halusin vaan niin kuin siis, että mä pääsen pelaamaan alkuperäistä. Tämä on ollut aika pitkä unelma mulla, että mä omistasin tämän pelin alkuperäisenä ja nyt viimein mä saan sen ostettua itselleni. Koteloiden ohjeiden kanssa tästä joutuu kyllä pulittamaan useamman satasen ja pelkästä kasetistakin on useampi kymppi, ellei satanenkin. Riippuu ihan. Itse löysin ihan hyvän diilin, että posteinen kaikkineen 80 maksoin. Mutta se on kyllä aika paljon yhdestä lousenees-pelistä kyllä, että, mutta jos jotain haluaa, niin jotain haluaa, ja silloin siihen pitää laittaa raha. Ja nyt päästään viimeinkin tekemään sitten video Chip and Dalesta, ja siis ihan niin kuin mun ensimmäisiä videoita tällä kanavalla, hän oli ensimmäinen Chip and Dale, ja se on, vaikka omistankin alkuperäisen, niin se on pelattu siis PS4 Afternoon Collection-versiota siinä, johtuen siitä, että silloin heti urani alkupuolella en vielä omistanut kaikkia tarvittavia piuhoja näihin retropelien kapturointiin, joten kapturointi piti hoitaa siispä uusien konsoleiden emulaattoripeleillä. Disney Afternoon Collection ja Rare Replay ja muut oli silloin käytössä. Tässä ei voinutkaan mennä. Hetkinen. Mitä se nyt tapahtuu? Outoa, että tuolta pitää mennä tuolta ihana oikeasta kohdasta, että pääsee seuraavaan ruutuun. Siellä oli mörkölaatikko. Niitä pitääkin varoa. Joskus mä oon yrittänyt nostaa tuommoista mörkölaatikkoa niin kuin hetken aikaa ennen kuin se vihollinen on sieltä pomppanut esiin ja tehnyt mulle damakea. Että niiden kanssa täytyy oikeasti olla tarkkana, että mitä laatikoita nostaa ja mitä ei nosta. Sitten tuossa on noita lusikan kanssa kulkevia vihollisia, jos ne saa, jos niitä heittää siis naamaa päin tai niiden näkökenttää päin laatikon, niin ne, no nyt se mörkölaatikko iski sieltä. Niin ne iskee sen takaisin tälleen. Eli pitää odottaa, että ne on selkä meihin päin ja silloinkin ne itse asiassa ottaa kaksi osumaa, eli ne on aika viheliäisiä vastustajia. Mun olisi muuten pitänyt pysyä tuolla ylhäällä. Mä olisin saanut noin kerättyä noin. Ai, nyt kyllä siitä hyvästä kuolet. Ai, se tulee kohta, se tulee! Ui, kun on pelottavia. Pörri tulee sieltä avuksi. Pörri antoi ykkösessä. Se oli niin kuin kuolemattomuus, mutta tässä se näköjään tekee vain tämmöisiä pikkuavustuksia, että ei tuo sitä kuolemattomuutta. Siellä on Jaska. Isolla P:llä. Heittää jotain keksejä mulle. Niin se antaa mulle täydet energyt ja nyt tullaan loppuvastukseen. Joka on joku tämmönen pinkki pupu. Water rabbit. Vesijänis. Fätkät on jälleen kerran pääpahistassa. Olettaisin myös, että loppuvastus. Fat Cats in Prison, eli todennäköisesti jossain vaiheessa läskikisu pääsee vankilasta vakoon. No niin, boring.
tätä mä testasin tossa, ennen kuin ruusin tekemään videoon, niin pelasin tänne ykkösbossiin asti huvikseen ja katsoin, että minkälainen tää on. Ja tää itse asiassa tää ensimmäinen bossi on jo yllättävän kinkkinen, että nuo laatikot tosiaan tippuu tuolta päähän. Ja silloin mä oon vähän aikaa pökertyneen, että sitä täytyy varoa, niin kuin just tossa äsken kävi. Tosi hyvä juttu, että ne voi tippua myös tämän bossin päähän. Ja ne on aika vaikea välillä nappaa kiinni. Että usein käy silleen, että se laatikko vaan niin kerkee valumaan alas. Sitä ei niin kuin saa, koska sä et voi esimerkiksi sen alle tommosessa tilanteessa mennä. Tai varmaan voit, ehkä sä voit nappaa sen lennosta kiinni jotenkin ehkä, mutta mä en ainakaan testeissäni onnistunut siinä. Ja toi käy aika raivolla päälle sitten, jos sattuu pökertymään itse siitä, että laatikko päähän tippuu, niin toi vesipupu kyllä tulee oikeasti raivolla kimppuun siinä vaiheessa, eli pitää olla tarkkana. Noin. Ei ne ihan yber vaikea ole, mutta siis verrattuna siihen, minkälaisia tikuita kuin ykkösen loppubossit oli, niin tämän perusteella ollaan kyllä heti huomattavasti vaikeimmilla vesillä. Nyt mun pitää... Joo, sieltä. Yksi uppi saatiin sieltä. Ja tulee vinkki, eli gadget. Pommia tässä vissiin editään. Juonta on aika vaikea seurata nyt. Täällä näitä tekstiosuuksia skippailen. Mä oon varma, että se on tosi hyvä se juoni. Ai se vinkki on ollut tämmönen niin kuin joku tekninen asiantuntija. Pitäköhän mun päättää se? No, otetaan vaikka blue. Voinkohan tässä valita väärin? Fake bomb, okei. Okay. Urn of the Pharaoh. Joku Pharaon uurna, ei kai Pharaota kuitenkaan poltettu. Polttohaudattu siis. No mistäs mä tiedän mitä. Kai ne tiku- ja takutyyppi tietää paremmin kuin retroykä. Eli mä oon joku Faaron uurnan perässä, minkä fätkät on varastanut. No niin, joo, eteenpäin. Okei, niin ilmeisesti tässä ei tuu sellaista niinku overworld-mappia, vaan mennään ihan niinku siis kenttäkentän jälkeen. Vai onko tästä sama worldia vielä kuin äskeinen kenttä? Tuskinpa on, kun meillä oli loppuvastuskin siinä. Tikussa ja takussahan on tärkeää siis se, että jatkuvasti pidetään laatikkoa kannassa koko ajan. Ikinä ei lasketa laatikkoa käsistä pois, kun laatikko on heitetty, niin usutetaan aina kantoon. Ihan vain sitä varten, että kun sä saat yhden laatikon pitää, sä voit heittää sen tai sä voit käyttää sitä tällään suojana, niin kuin mä nyt käytän. Niin sulla vaan niin kun on oltava se henkivakuutuksena koko ajan. Tietenkin välillä vähän raskasta, kun niitä laatikoita on ihan hulluna täällä. Miksiköhän nuo laatikot alkaa välillä välkkymään? Onko se vaan jotain graafista virhettä? Ai! Mä luulin, että pääsin pois sieltä. Käärme heilutteli kieltään siinä.
Mä tykkään tästä, miten välillä nämä kentät lähtee tälleen jatkuu ylöspäin. Jos kun pääsee kentän loppuun, niin sitten ei mennäkään vaan ruudusta ulos, vaan kenttä lähtee tälleen. Ai vitsi mörkölaatikot, noin huijaa mut aina. Se on pikkusen erivärinen se mörkölaatikko, mutta ei sitä ei oikeasti kerkeä tossa kyllä niin kuin havaitsemaan, että kun pelaa. Noniin. Okei. Okay. Okei. Se pistää tämmöstä jotain ilmavirtaa. Hyvänen aika, se tulee se äkäisestä kimppu. Milläs mä hyökkään? Sillä. Noin. Pitää vaan. Vitsi, se on kiukkuna. Se on ihan hullun kiukkuna. Okei, eli siis se ilmeisesti ampuu sen mua kohti, eli pysytään tässä näin, ja sit se pysähtyy, ja ei vitsi, se ei saa osua siihen, eli keskellä ruutua pysytään, se tulee sieltä, äkkiä, äkkiä, ei kerkeä millään. Ei, oikeasti mä en saa sitä poimittua, mä painoin ympyrää ja eteenpäin, mutta se ei vaan napannut sitä. No, on niin vaikeeta, koska se pistää tota hiton ilmavirtaa tuolla noille sen siivillään. Ja sit se hyökkää! Ei, on ihan liian vaikeeta. Noin, no niin, nyt hypättiin suoraan sitä päivillä. Ei, kyllä, siis nyt on oikeasti aika vaikea löytää toi oikea rytmi tuohon. Ai vitsi, kun se ei hyökännytkään tolleen maahan, vaan se... Vitsi, kun sä ei poimi sitä oikeesti, nyt ärsyttää. Otan nyt se. Noni, sieltä. Ei jumaliste. Se yrittää hyppiä ilman. Noni, nyt otat osumaan muuten jätkä. Ei hitto sentään, nyt kyllä. Ei oikeesti poimi sitä. Noniin. Mut hei. Toihan ei liuun maata pitkin, jos mä hyppään itse. Eli sitten se ei myöskään jää se. Eli nyt jos mä pysytään täällä ylhäällä, ei kyllä se silti liuku. Se yrittää huijata se silleen, että... Niin kuin näette, se ei mene ihan maahan pitkin, jos mä hypin tässä vähän. Vitsi, toi tulee toi toinen. Mikä toi nyt onkaan, minkä toi tuolta heittää? Tulee tosi sniikisti. Nyt ei enää tarvitse paljon osumia. Siinä mielessä oikeasti tosi haastavaa tämmönen niin kuin pelivideoiden tekeminen, varsinkin jos pelaa tälleen ihan ensimmäisiä kertoja jotain peliä. Koska se on aika helppo mokailla. Varsinkin kun video ja varsinkin kun puhuu samalla. Ja sit se näyttää ihan kamalalta se oma pelaaminen. Ja ainakin mua se häiritsee sitten, jos mun pelaaminen näyttää tosi huonolta. Tekis vaan mieli sanoa, että en mä ole normaalisti näin huono. Toisin sanoen siis propsit kaikille, ketkä tekee mitä tahansa pelivideota nettiin tai minne tahansa. Niin propsit kaikille. Ei ole niin helppoa. Miltä niinku mitä voisi luulla. Oi vitsi, se tiputti jotain ihme juttuja, mitä mä en... Ja noin menee tästä yli. Eli noita ei heitellä laatikoilla. Tekisi mieli mennä hakemaan noi laatikot, mutta ei sillä ole kuitenkaan mitään hyvää. Se yksi Rescue Ranger saa nyt jäädä sinne. Siis toi tommonen lätkä, mitä kerätään. Mä en jaksa noitte vitsi piikkisikojen kanssa kyllä tapella nyt yhtään. Niin rasittava jätkä.
oh my god, koiperhonen vai mikäli sininen perhonen siellä lentelee, tiputtaa jotain perhosen sköndää mun päälle. Katoppas tätä. Haha, etpä arvannut sitä. Heitinkin alhaalta päin suolaatikolla. Ui, mä sain pesäpallon, mitä mä tällä teen. Oh my god. Voi hyvänen aika koko kenttäalusta. Mä ajattelin, että mun piti heittää siellä alhaalla, oli joku juttu, mihin se pesäpallo piti heittää, niin yritin mennä takaisin, mutta ruutu olikin noussut jo sen verran, että ei ollut enää takaisin menemistä, ja se laskettiin sitten kuiluksi. Kiva, kiva. Nyt mennään nopeasti. Mulla on joku semmonen pakko-erhäiriö, että mä haluan kerätä kaikki nämä laatikot. Ja nyt kun mä jätän niitä keräämättä, niin se häiritsee mua itse asiassa oikeasti ihan tautisesti, että mä jätän niitä keräämättä, mutta nyt mä jätän ne vaan keräämättä, koska nyt mulla on kiire. Tai ei mulla olisi kiire, mutta mulla ei vaan oo kärsivällisyyttä enää siihen, että mä en kiirehtis. Whatever that means. Okei, mä oletan, että mä tarvitsen tämän pallon. Mä eka luulin, että se pitää heittää niinku tuonne. Mutta ei mennyt heitä sitä sinne, ellei mennä sen pallon kanssa tänne ylös. Okei. Okay. No voi hyvänen aika, että se on vaikea muuten osoittaa. En tiedä mikä ton pallon pointti on. Ei itse asiassa oikeasti varmaan yhtään mikään. Nyt vaan kannan sitä mukana, niin ehkä noita laatikossa olevia apinoita, vai onko toi apina edes, mikä toi nyt on, ehkä tai ämpärissä olevia, siis ei pysty ehkä heittämään laatikolle, että ehkä se tarvitsee sen pallon, mutta en mä tiedä, olisi voinut koittaa nyt, kun se tuli sieltä, mutta ei siihen kyllä tälläkään ihan hirveän helposti osu, jos ei osaa pelata. Kun se tuli semmoisesta erikoisboksista, niin mä olettaisin, että sille on jotain käyttöä jossain vaiheessa. Mutta huonoltahan tää nyt näyttää, että mä oon nyt tässä nyt pallo kannellut ympärissä. Vai onko se nyt vaan sitä varten, että okei se... Kyllä se nyt siltä näytti, että ei sitä tarvinnut mihinkään. Noniin, no. Tai siis varmaan tarvitsi, mutta mä en tajunnut sitä, mihin se olisi tarvinnut. Nyt täällä tulee joku tämmönen mikäli ja koira ja kenttä on tämmönen ylöspäin scrollaava. Eli kyllä erittäin kivalta kentältä nyt näyttää ja enhän minä osu siihen. Oi, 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 kun se kävi sieltä kimppuun. Ei sitä saada muuhun osumaan, mutta kyllä tää nyt... Ei mitenkään ihan järjettömän vaikealta tunnu, mutta koska tässä kestää näin pitkään ja koska tää scrollaa nyt näin hitaasti, niin sehän tarkoittaa niin kuin siis sitä, että mulla on tässä miljoona mahdollisuutta mokata tää. Tää ottaa oikeasti osumaan kuitenkin sen 5, 6, 8, 100, 9000, whatever. No niin, tulehän nyt sieltä. Siitä laatikolla päähän. Tosiaan toi ruutu siis scrollaa hitaasti. Se tarkoittaa sitä, että jos ruutu ei ole vielä scrollannut, niin sinne ei voi mennä. Tai ei niin kuin mene niin kuin jossain Mario-peleissä tai muissa välillä, että sä pystyt hyppäämään sen ruudun yläpuolelle sille, että sua ei näy. Vaan taku täytyy näkyä koko ajan tässä ruudulla, mikä tarkoittaa siis sitä, että jos mä hyppään, ennen kuin se ruutu on scrollannut, niin se törmää seinään siinä kohti. Ei järin vaikea, mutta just tämmöisiä, niin kuin tässä äsken, että en mokasin ton hypyn, niin tämmöisiä on kyllä 100 chanssia tapahtua. No niin, tulehan sieltä nyt. Sieltä. Näin. Tehdään nyt silleen, että pelataan siihen asti, että mä kuolen kunnolla, niin siihen asti jatketaan, katsotaan miten pitkälle päästään. Soiko tuossa bonusruudussa, soiko siinä toi biisi 1, 2, 3, silmät kiinni, Elvis näet, bla bla bla.
kuulostaa ihan siltä. No niin, mennään eteenpäin. Miksi jotkut noista laatikoista lentää tolleet, niin niinku hyppii tota pintaa pitkin? Mä en tiedä, keneltä mä kysyn tätä. Mä oon yksin tässä huoneessa. Oiman tuulitunnelissa. Kuin siistiä. Laatikkoihin se ei kuitenkaan vaikuta. No sen verran vaikuttaa, että mä menetän laatikon, jos mulla on kädessä laatikko, kun mä hyppään siihen. No, tää on kyllä hyvä NES-peli. Pakko kyllä myöntää, että on kyllä pelaaminen kiva. Ei ihan hirveän haastavaa, että sopii kyllä varmasti retrostelualoittelijoillekin oikein hyvin. Tosin mä luulen, että retroaloittelijat ei ole ensimmäisenä ostamassa tämmöistä vähän harvinaisempaa NES-peliä. Että siinä mielessä kyllä varmasti se Tiku ja Taku ykkönen on osuvampi vaihtoehto, mutta jos sen on pelannut ja tuntuu siltä, että lisää haluaa leikkiä Tikua ja Takua, niin kyllä tämä kannattaa käydä sitten poistamassa jostain, kunhan vaan, jos vaan onnistuu löytämään. Hui. Mä en edes tajunnut, miten nää tapahtui, se vaan hyökkäs sieltä. Kyllä aika itsestään menee nää kentät läpi. Toki, sanottakoon, mä oon pelannut ekan Tikun ja Takun läpi lukemattomia kertoja. En edes kykene laskemaan, kuinka monta kertaa on vetänyt sen läpi. Varmaan 1000 kertaa. Nyt päästään johonkin kummitushommiin sitten. No niin, joo. Mennään. Tää on joku kummitustalo. Se mun laittaa musiikkia välillä vähän kovemmalle. Semmosta. Jatsia vähän siellä soi. Capcomin pelit oli tunnettu ja hyvistä musiikeistaan. Kyllä erityisesti Tiku ja Taku ykkösessä oli kovat musiikit ja DuckTalesissa oli myös erittäin kovat musiikit. Nyt mä en ole ihan hirveästi kuunnellut tän musiikkia, kun mä olen tässä nyt keskittynyt pelaamiseen, mutta nyt se kummituskoira hyökkää sieltä. Tässä näyttää kaikki olevan tämmösiä kahden osumman vihuja. Tuo kummituskoira taisi kuolla kyllä yhdestä, vaikka se on noin iso. Mut sitä pitää osua päähän, tuo käsiosuma ei riitä. Eli siellä, ja enpä vaan osu sitä päähän sieltä, se tulee ihan kiukkusena kimppuun. Eihän sitä voi osua päähän, kun se lentää tolle. Ai vitsi. Onneksi ei laskettu osumaksi sitä. Mihinkähän mä pystyn nyt, okei. Okay. Välillä on semmoisesti epäselvää, että minkä päällä mä voin olla, että mikä lasketaan
tukevaksi kävelyalustaksi, mikä on vaan rekvisiittaa. Vitsi, kun se ottaa kaksi osumaa. Sitten ikinä on kahta laatikkoa mukana, koska obviously kahta laatikkoa ei saa samaan aikaan kantoon. Sitten toista laatikkoa ei vaan ole saatavilla. Pääsenkään tästä ylöspäin salareille. Siellä oli joku reikä, vai oliko se reikä se salari? Mä vaan niinku jatkoin. No, en mä saa koskaan tietää. Paitsi jos pelataan tää uudestaan läpi joskus, niin sitten, mutta... No niin. Oh, kato miten pelottava se on. Oh my god. Oh my god. Kato miten pitkä kieli sillä. Oh my goodness. Sieltä se tulee. Kato oikeesti miten pelottava se on. Pelottavin NES-vihollinen ikinä ulkonäöltään. Ei kyllä mitenkään ihan älyttömän vaikea ainakaan vielä, ellei se saa jonkun face kakkosen jossain vaiheessa päälle, mutta oi vitsi se, heti kun mä sanoin, että ei mitenkään paha, niin samaten se heitti mua lihapullolla päähän. Mä oletan, että toi ottaa, no niin, kato, nyt sieltä tulisi face kakkonen, niin kuin mä arvioinkin, kyllä. Ai, no niin. Eipä sitä pystynyt ohittamaan millään. Oikeesti, is this for real? Eihän se kuole mistään. Eihän tota pysty väistämään. Pystyis mä hyppää ton päälle niinku? En. Oh my god! Ei! Pitäis mun vaan olla täällä? Joo, okei, okay, mun pitää olla vain siellä mun... Se häviää sitten, no niin. Nyt please lihapulla hyökkäys. Eipä tule. Tulipa sittenkin, mutta se lihapulla tappoi mut. No voihan hyvänen aika. Mitä tapahtuu? Äsken tässä meni vaikka kuin pitkään, että näitä hyökkäyksiä alkoi tulla. Se teki sitä pelkkää lihapulla hyökkäystä vaikka kuinka pitkään. Ennen kuin se rupesi tekemään tämmöisiä näitä mitä liian plasmapalloja. Nyt se aloittaa heti niistä plasmapalloista. Eli onko tämä nyt niin, että onko tässä checkpoint tässä loppuvihollisessa? Lihapulle ei ole enää tulossa kaverit. Kattokaa. Nyt tulee lihapulla. Anna tulla heitä lihapulla. Hyvä. That's my boy. Otapas lihapullaa päähän se siitä. Harvitsi lihapulla tippuu. Nyt lihapullia. Lihapullia. Ei ne ole kyllä lihapullia, mutta... Minä sanon niitä lihapulliksi nyt. Koska mua ottaa, että se plasmapallo hyökkäys tulee ja sitten heittää lihapullalle lärviin sitä. Hei, mä heitin sen. Tuhlasin sen lihapullon. Oli liian ahne. Kai se ottaa tästä osumaa, kun se tekee noin. Yllättävän pitkään sitä saa nimittäin mätkiä. Tulee plasmapallot. Sitten pitää vaan pitää pää kylmänä ja olla täällä ja se ei tee mun damaa. Se tulee ihan lähelle, mutta se häviää sitten. Tulee plasmapallot taas. Tulee vieläkin plasmapallot. En tietää siitä, miten se liikkuu. Se menee tolle vaan ylös alasin, sit kun on lihapulla hyökkäyksen vuoro, niin sit se tekee pikkusen eri tavalla. Joo, se on... Näin, noni.
heitän suoraan nenästä. Sen on pakko olla se, mihin sitä pitää osua. Mä olettaisin ainakin. No niin. Sehän oli siinä. Eikö se osunut mihinkään? Se näytti ihan siltä, että se olisi osunut. Olisi kiva ominaisuus, jos mä pystyisin vaihtamaan tässä kesken pelin niin kuin tikun ja takun välillä. Niin mä valitsin takun itselleni, niin mä pelaavisin takulla nyt sitten koko loppupelin. Amusement parkkiin, eli mikä se on suomeksi, huvipuiston. En jaksa lukea. Jotain kolme avainta on jossain huvipuistossa ja mun pitää ne löytää. Noniin, Clock Tower Western, noniin, Western World, Red Dead Redemption. Are you sure? Kyllä. Eli tässäkin pääsee valitsemaan nyt vähän reittiä, miten kulkee. Mutta sanotaan nyt näin, että on se nyt aika paljon mielenkiintoisempaa oli lennättää sitä pelastuspartion ilmalaivaa, mikä lie onkaan, kun valita tuommoisesta mustasta tekstivalikosta seuraava kenttä. Ennen kuin kukaan sanoi sille mitään väliä, niin on sillä väliä lapselle, että pääsee tekemään samoja juttuja kuin siinä piirretyssä. Ai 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 ai. Ai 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 ai. Ja se on siinä game over. Siihen asti pelattiin, että game over tulee. Niin kuin luvattiin, 33 minuuttia kesti. Konttareitahan tässä olisi vielä jäljellä ihan reippaasti. Mutta me jätetään tämä nyt tähän näin. Kiitos kaikille katselusta. Chip and Dale 2. Ja me nähdään jälleen ensi videossa. Ei muuta kuin morjens.